Moikka! Meillä on kamerakoululla ollut testissä tällaista Atmosphere Aerosol-nimistä purkkisavua. Ja mä ajattelin videon myötä kertoa vähän millaisia käyttökokemuksia mulla on ollut tämän kanssa. Tämä on kuitenkin sen verran mielenkiintoinen tuote, varmaan monille aika uusi juttu. Ja tämä on tosiaan tarkoitettu tällaiseksi nopeaksi, kevyeksi ja halvaksi tavaksi valokuvaajille ja videokuvaajille tuottaa savua kuvauksiin. Ja erityisesti mä näkisin, että vahvuus on kuvauksissa, jotka on jossain lokaatioissa, missä ei ole esimerkiksi sähköä savukoneelle. Ja ennen käyttöön tätä ravistetaan kunnolla, jonka jälkeen sitten voi vähän tällaisen hiuslakkapurkin tavoin ruiskutella savua täältä. Ja täällä takana sanotaan, että tämä kuvauspaikka pitäisi olla sellainen, missä ei ole hirveästi tuulta eikä vetoa, koska muuten tämä savu kyllä katoaa aika nopeasti. Ja kuten aina kun kuvaa savun kanssa, niin valaisuullahan tulee tosi paljon merkitystä, miten savu näkyy siinä lopullisessa kuvassa. Ja täällä takana myöskin mainitaan tämä, että jonkunlainen takavalo on hyvä idea, jotta tämä savu näkyy ylipäänsä. Koska tosiaan tämä savu, jota tämä Atmosphere Aerosol tuottaa, ei ole mitään, tai se ei pysty tuottamaan niin paljon savua kerrallaan. Tästä tullaan myöskin tähän, että tämä pitää olla tosiaan melko tyyntä. Ja yhdestä tästä purkista pystyy saamaan noin 2-3 minuuttia savua silloin, kun pitää nappia ihan täysin pohjassa, joka on mun mielestä ihan kohtuullinen aika. Mutta totta kai se vaatii aika hyvää suunnittelua kuvaukselta, koska muuten nämä purkit kyllä loppuu nopeasti ja se tulee sitten aika kalliiksi kuitenkin. Ja mä oon aikaisemmin käyttänyt myöskin savuheitteitä, näitä pieniä tällaisia pötköjä, mitä voi ostaa esimerkiksi jostain Airsoft-liikkeistä. Jos me hetken mietitään, mitä tää verrattuna ne, koska ne on suunnilleen saman hintaisia. Tämän plussat oli se, että tämän kanssa sulla on enemmän kontrollia, koska nämä savuheitteet on kerralla mennyttä, kun ne kerran laukaisee. Tämän kanssa pystyy vähän enemmän testaamaan, miten se savu käyttäytyy tässä kuvaustilanteessa, miltä se näyttää. Ja ei tarvitse käyttää tietenkään kaikkea kerralla. Mikä taas on näiden savuheitteiden plussa, niin niitä saa monen eri värisenä. Tätä Atmosphere Aerosolia on ainoastaan olemassa yhtä tätä neutraalia väriä. Missä tämä hävii ehkä näille savuheitteille on se, että savuheitteestä saa kuitenkin tosi ison määrän savua kerralla, jopa pikkasen tuulisissa olosuhteissa. Tämä on enemmän tällaisiin ehkä lähietäisyydeltä käytettävään savuun, niin se on siinä hyvä. Sitten seuraavana, mikä nyt tämän kilpailija totta kai on, niin savukoneet, joka on ehkä vähän epäreilu vertailu, mutta missä tämä nyt pärjää on totta kai se, että tämä ei tarvitse sähköä, niin tämä on tosi kevyt ottaa mukaan kameralaukussa ihan minne vaan syvällekin metsään. Ja siinä ehkä tämän plussat sitten onkin verrattuna perinteiseen savukoneeseen. Mutta tätä plussaa ei voi vähätellä, koska usein jos lähtee jonnekin pitkälle kuvaamaan, niin mistä sitä sähköä sitten sille savukoneelle saa. Okei, on olemassa myöskin savukoneita, jotka ei vaadi sähköä, mutta useimmat savukoneet vaatii kuitenkin sen sähkön. Niin siinä tää on aika mukava lisä. Yhden tällaisen purkin hinta on 14,60 €, joka on ehkä vähän kalliimpi kuin mitä savuheitteet on. Mut silti mun mielestä ihan kohtuullinen, koska tämä on kuitenkaan ihan niin jokapäiväistä. Meillä sattui aika tuulinen päivä näihin kuvauksiin, niin huomattiin, miten tosiaan pitää olla melko tyyntä, jotta tämän käytössä on järkeä. Et me jouduttiin pikkasen kikkailemaan tuulen avulla, joka me kyllä, jos me kyllä onnistuttiin mun mielestä loppujen lopuksi aika hyvin. Mutta muuten myöskin mistä mä tykkäsin tässä oli se, että pystyy tavallaan ruiskuttelemaan tavallaan niihin kohtiin, missä savu sit haluaa verrattuna sit perinteiseen esim. Savuheitteeseen, joka on kyllä sit ihan joka paikassa.